Guten Morgen, sanoi Jürgen. Heute Abend, aber ich weiß nicht. Niin, ei liene yllätys, että ulkona sataa. Vettä meinaa sataa. Johan se säätiedotus viime perjantaina, kun piti mökille mennä, niin lupas, että epävakaista on ja sadetta tulee vähän joka päivä. Mökille koitetaan mennä uudestaan nyt perjantaina. Voisin jäädä sinne viikoksi rentoutumaan, se on rauhoitusalue. Tässä oli Nokian uutisissa Sirpa Kortetin Alma Mediasta juttu. Eli perhana kun käsi vapisee. Saaks tätä mitenkään muuta? Noin. Kynällä, kännykällä, tabletilla tai tietokoneella. Millä välineellä vaan voi laittaa talteen omia ajatuksiaan, omakohtaisia kokemuksiaan ja arjen sattumuksiaan. Sirpalla on hyvät riimitykset. Nämä kirjoitukset voivat olla arvokasta aineistoa ihmisen omasta elämästä siinä vaiheessa, kun halu kirjoittaa omakohtaista elämäntarinaa herää. Minä täyttäessäni 50 kirjoitin esiaviollisen siis elämänkerran. Joo, se päättyi tosiaan, siinä oli ennen avioliittoa tapahtuneet asiat. Liki 400 sivua Wordillä. Siellä on koko mun elämäni taltioitu vuodesta 1955. Luovan kirjoittamisen opettaja, kirjailija Taija Tuominen tietää, että ihmisen halu palata menneeseen aikaan alkaa syntyä noin 30-40 vuoden iässä. Mun lapsillani ei ole pienintäkään oiretta tutkia noita valokuvapäiväkirjoja tai katsella lapsuusajan videoita, mutta kyllä heillä sitten sitä hommaa riittääkin. Luultavasti työttömänä kaikki, niin he suorastaan ahmivat näitä mun muistiinpanoja, niin minä olen taltioinut kaikilla tavoin kaiken. Joo, siellä 30 kriisissä herää sisällä tunne, että itsensä täytyy tehdä jotakin näkyväksi. Elettyjen elämänvaiheiden ylöslaittaminen on myös tapahtumien ja muistojen talteen laittamista, mihin ihmisellä syntyy jossain vaiheessa tarve. Onko sinulla sellaista tarvetta? Mitä? Joo. Yleisin kompastuskivi oman elämän tapahtumien kirjoittamisen tallentamissa on juuri liian korkea kynnys. Ihmisillä on tunne, että pitäisi kirjoittaa jostakin tärkeästä ja liian paljon kerralla asioita valmiiksi. Nyt kyllä toimittajalla on mennyt vähän sanat sekaisin. Joo. Jatkuvalla pienelläkin sanojen ja tekstin tuottamisella on hyvä vaikutus. Hän vertaa sanojen tuottamista soittimeen. Instrumentti on silloin vireessä. Tuominen vertaa. Kärsämäellä tarinan iskenän SM-kilpailun tuomaristoon kuulunut Tuominen arvostaa paikallista osaamista. Esimerkiksi paikallisesti tehdyt näytelmät oman alueen murteella saavat Tuomiselta hyvän palautteen. Minulla ei ole mitään murretta. Minä taidan puhua kirjakieltä. Mutta minä olenkin kirjan oppinut, eli fariseus, jolla nimellä meitä silloin ennen vanhaan nimitettiin.
kysyttiin, minä muistan hyvin, kun Jeesus tuli temppeliin 11-vuotiaana ja minä olin siellä fariseuksena ja mä en oikein tykännyt, että semmoinen nuori poika rupeaa meitä pappismiehiä kouluttamaan saatuaan Egyptissä third eye opening meditation chakrojen avauksen. Niin se Jeesuksen Egyptissä käynti hän oli paljon muutakin kuin pakomatka. Jeesuksen silloiset egyptiläiset papit katsoivat Jeesuksen auraa ja näkivät astrologisesti hänen tulevaisuutensa, niin he antoivat semmoisen pikakoulutuksen unitilassa Jeesukselle noista uskon asioista. Joo, no niin, tähän sitä nyt tekisi, kello tulee 8:30. Nautitaan nyt tässä sätkästä, mulla on enää tuossa bonustoppa jäljellä, se kestää kyllä pitkään. Mutta minä en enää nyt tupakkia sitten osta. Det kostar mycket lite more than I can afford. It is very nice to see you in the morning, my blue eyes girl. What's that boy asshole keep smiling. Ei nyt oikein kielipää pelaa, mutta tuli ihan veryteltyä.